Mäkin vähän. Mulla on kaikkein paras. Noin. Nyt. Ai ai ai, nyt kramppaa jalkaa. Ai perkele! Varovasti, sä voit iskeä jonkun silmän pois noilla. Okay. Mä vetän taas, mä saan täältä aseet taas mun omasta kriivin. Noni nyt vittu lähdetään. Jokeri ja vittu. Noniin vittu mä nyt mentin. Jokeri ja rankkapalo. Annas kun mä yritän nyt saada tän vitsin loppuun. Elikkä pelaamassa on Jokeri ja rantapalo tissi Pamela saatana. Tuu tänne. Minne? Kato, se on lammo. Se on lammo. Tää kyllä menee vähän oikein, koska mä väärin, kun nainen ajaa. Mä kuulun. Hei! Naisautoni. Naisautoni on pyrkkööni. Pidä silmäs kurissa sit taalo. Mitä jos sä pitäisit silmäs tiellä, saatana? Ehkä mä teen sen. Mummo kaatui ja ilman mitään syytä. Mummo kaatui ilman mitään syytä, saatana. Otin lisää granaatteja. Vähän naisella ylikuormaa edessään, eks? No miten sä oikein pystyt juoksemaan tuolla laudalla? Hei, mut nää tiedät, että nää tyypit ei lopulta koskaan ilman, että me mennään vaan garbiin. Nii. Siinä se hauska sama. Et meidän oma kohdalla täällä. Eli jos tehdään niin, että sä otat tuon takkis pois ja häiritset heidät. Ai mitä? Takkis pois ja häiritse heidät. Hei, mä oon just isä täällä alla. Niin on näköjään muuten sinäkin. Ai vittu, terve. Hei kato. Mitä sä oot? Täällä oot. Oot sä siinä ylhäällä? Okei. Okay. Anna siinä, hei tuu kyyti. Pääseks? Ei pääse. Mä elin tosta mennä joku muu. Of course the same one! Mä etin meille toisen vehikin. Ossi vaan. Juu, okei. Okay. Ja suoraan eteen. Keuli. Ei tässä oikein, mä tiedän voiko tässä keuli. This is why I joined the academy. Au! Poliisi pamputtaa. Täällä. Voi vittu se. Let's get it. Ai, siinä on tuo ukko valmiiksi. Se ei halunnut lähteä pois. Mikä nauru toi on? Mä ehkä nyt vaarannetaan mun ajan, että mä oon joku varataan tuohon niinku headshotteja vielä. Voi vittu. Ei haittaa, kyllä me lähtee pärjätä. Teemme paljon tuhoa yhden mopoauton takia. Nyt on melkein hävinnyt noin jengiläiset tahdot, niin ei tässä mitään hänää. No ei mitään. Jos mä osaisit vielä ajaa. Ah niinku ei oo moottori. Moottori tulessa. Oho vittu! Hei! Mitä? Tää vaan yritti teepäkätä sinua. Mikä kasino tossa on? Kasino kautta tissi. Emin. Niin. Me töihin sinne saatana. Yksi jengiläinen meni sinne kämppään sisään. Eikä. Juu, tässä todiste. Tässä todiste. Mä oon hyvin perversi. mitä? Vittu sun kautta. Just kick ass. Tää on kyllä toi naura. Hello everybody. Tossa voit on... täällä parempi. Yks niistä jätkissä on tossa portaikossa. Ei vittu oikeestaan, me saatana. P90 on oikeesti tän pelin hyvii submasinkaneen. Shit oikeastaan. Yes, please. Au! Mitä vittua? Mitä vittua? Ei vittu.
Ei hei hei hei. Vittu mitä sä oot taas täällä rähinä taikaa? Mä en, en tehny mitään tää vittu. Juntti saatana otti ja rupes iski minua miekalla saatana. Täskö tekin vedä käteen ja mitä vittua? Kunnon nauru. Mitä vittua? Ai vittu. Hei Jane, mitä sä oikein kaappailet? Se on vittu. Come on now, man. Se on vittu Pamela Terminaattori. Mikä toi on? Ai... Saatana voi. Minun jätkästä korkeampi näköjään. Joo, ihan selvästi. Kirkkaasti korkeampi. Oh fuck. Pitlää, pitlää. Mysteri Janetski on Terminaattorin Pamela. Ei vittu näin tulee. Kunnon ninja hitit oikeesti. Niin. Was it too much for you? Damn, ship the nail. Mä en kyllä halus, että tollanen tulisi niinku kadulla vastaan. Kaks satana iso ratta harrikka, pavoa. Mun harrikka, mun harrikka, mun harrikka. I love these machines. Mitsi kyllä teit? Tää näyttää kyllä todella oudolta, mutta on niin. Hei, tuu sä, Vali, mitä sä teet? Mä yritän etsiä itselleni kunnon housut. Täällä soi älytys. Sekin tamme jutti. Tuu tota... Onks vaikea löytää Hulkille sopivat housut, saatana? Okei, tuossa noin. Oh shit, no nyt jos mä muistasin, minkä värin sen saatana housut oli. Mulla on onneksi ilmatuin nyt mukana. Mitä tapahtuu? Missä mun auto? Näinkö mopo? Siniset. Au! Mä tätä päästä tulla menemään. Ei, ei. Poliisi! Mäkin vähän. Mä... Smash! Mäkin tätä mennä nyt pois. Ei, ei, ei.